huomenta porukoille. Pannaan radio. Nova on siellä. Tehdään pulttia. Yhden jo tein, totta kai harjoittelin, mutta ei sinne muuta. Mutta ei nyt kehtoo lähteä ostamaan 4 pulttia 125 millistä tai 130 millistä, kun ei välttämättä edes suo. Niin 4 siis tarvii ja 1 on tehnyt. Ja sen verran muutosta ensimmäisenä, että minä tuolla naahanhiomakoneella pyöristänyt nuo kulumat. Vaikka ei olisi välttämätöntä, kun enää tänne tarvitse aukkoa, mutta on se kuitenkin mukavampi. Ja toiseenpiahan tee semmoisen lyhyen kierteen, että se, niin se mutteri siinä vastoo sitä kantoa, mikä normaalisti on pultissa. Ja toiseen tien sitten vähän pitemmän, eli 15 milliä ja 25 milliä. Ja se tulloo tänne siilon alle sitten. Siitäpä. Siitäpä ei muuta kuin shojuvoimaan vuonna sitten. Mulla on siis nyt yksi sama ohjelma, mutta minä paan tämän törröttämään nyt eri verran. Eli nyt paan 25 ja toisinpäin käännän niin sitten 35. Alkaa metrimitta siinä. Mulla on tuo isompi palanen tämä kierretterä. Tällä just 2,5 millin nousua on hyvä tehdä. Jopa 2, mutta mieluummin 2,5 ylöspäin ja jonnekin 6 asti tämä iso pala. En muista mikä on tyyppi, mutta kuitenkin niin menee nopeasti ja sillä voi vähän noin lyhyelti kun törröttää, niin aika syväänkin ajo, että lastun paksuus on 0,22. Kolmas lastu, 4. lastu, 6. Aika monestihan tuo ajaa 8. Ja tuo oli viimeistelylastu. Joo. Tuossa mulla on muteri. Tänä aamuna alkaa se kattoremontti. No kylläpä se nyt mökeilöittää. Perkele. Pakko mennä siihen. Mennään se. Joo. Let's get started. Siitä uudestaan. Ihan voi ajoa kuiviltaa, ihan niinku vanha HPK perseeseen, niin kuiviltaa. Kyllä se paranoo, jos tulee vikkoa. Mennäkö muteri? Hyvin mennään. Tää on niinku, tää on 20, niin pitäisi pikkusen oikeesti pinnalta ajoa pois semmonen 10, jopa 20. Mutta ei ole niin väliä tässä, kun se nyt kuitenkin männöö ja runttoo sen kerran kiinni, sitä tarvii avata tuossa siilossa tätä kertakäyttöpulttia. Samalla systeemillä jatkoon. Pannaanpa nyt ekana tuo 3-vitonen. Vaihtelu virkistää. Ja siitä lähtee. Tuo muuten uskaltaisin vähän ja varovasti väittää, että tämä minun ketogeeninen ruokavalio on noihin jalkapohjakippuihin avittanut. Että jo viime viikolla oli monta päivää, että en vaihtanut kenkiä kertaakaan. Ja nyt eilen maanantainakaan en vaihtanut kenkiä. Että kyllä ne niinku kosteet oli ja vähän jopa kuumattiin. Mutta se vaan ei oo niin hirveä se tunne. Pitääkö jokainen pultti kokeilla moottorilla? En tiedä. Niin. On se kumma, mutta joku kommentoijahan tuossa otti kanssa kantaa siihen, että ymmärtää hyvin se, että
jos on nyt jotain vikkoa jossain ja mahdollisesti kipuja, niin kyllä ne paljon kun se hiilaria, niin se pitää tulehusta yllä ja siitä tullaan sitten kipuja. Kyllä se just siltä tuntuu, varmaan että usko sitä, mutta kun joutuu kärvistelemään näihin juttujen kanssa, niin siltä se justiinsa tuntuu. Ja niinhän minä silloin 4 vuotta sitten kun ketoilin, niin huomasin vähän niin kuin jälläkin junassa se, että ei hittola, että mullahan ei koskenutkaan ennen jalkoihin. Kun se on niin paljon erilainen olo muutenkin, niin se on niin virkeä ja semmoinen kevyt ja semmoinen joka tapauksessa erilainen olo, niin silloin sitä ei välttämättä huomaa kaikkia muutoksia. Mä joskus sanoin, että jos tupakin poltosta pitäisi, niin kuin, tai joku haluaisi vaikka neuvoa, että miten minä olen herkkiin polttamasta tupakkoa, niin minusta siihen samaan kannattaa yhdistää joku muukin muutos, niin kuin vaikka ruveta liikkumaan tai ruokavalio tai joku että se niin kuin vähän hämmentää sitä juttua. Nyt se 15. Nyt on viimeinen pian tämä. Niin, sitä ketoilua on nyt 2 viikkoa ja 1 päivä takana. 3 kiloa on lähtenyt painoa. Ehkä vähän alle 3 kiloa. Vähän vaihtelua, mutta olisin ehkä toivonut enemmänkin, mutta ei mulla ole varaa lähteäkään kuin 5 varmaan. Niin, mutta kyllähän se jalkapohjiin vaikuttaa myös heti se painon pudotus. Siis tää nyt ei voi niinku missään nimessä unohtaa. Että vaikka vaan muutama prosentti, mutta totta kai se vaikuttaa. Pannaanpas näihin nyt mutterit valmiiksi, näihin pieniin päihin. Mutta kyllä olen huomannut niinku, joskus kun on oikein rötväinen viikonloppuna, että on herkutellut ja mässytellyt ja syönyt pizzoja ja kaikkea semmoista, niin kyllä on maanantai-aamuna jalat niin märät, että se on jotta ihan hirveet. Niin, nämä on sitten superpehmeitä pulttia, että tämä nyt on 355 akselia ja normaali pultti on niinku 88, 880 kaiken järjen mukaan, vaikka ne normipultit tuntuu pehmeältä ja sanotaan pehmeäksi, mutta ei ne niin pehmeitä ole kuin tämmöiset, mutta kyllähän se tässä koossa jo aika paljon kestää tämmöinen. Täytyy yrittää yksi ainakin asentoa tällä lailla näinnikkäästi, niin katso kun tuntui tämmönen hirmuinen tikkusormi. Joo, 100 pulttia, no ei niitäkään ennen ollut kuin 2, mutta ei se olisi ylettänyt kumminkaan. Tähän pitää tämmönen väliholokki olla. Tässä on taas korjausehdotus ensi kertaa, että nämä korvakko pitäisi olla pikkusen isompi tänne päin, että mahtuisi tämä tähän väliin. Nyt se ei ihan mahu. No, tämä ottaa kiinni tämä kylki. Tuosta kehtoo mennä ohentamaan kanssa niin paljon, että minä pääsen niin kuin ennen niin on laittanut tuohon. Niin se on tehtävä. Saisiko antaa vähän levitettyä tällä? Sais. Hyvin levisi. Jo melkein. Vittu. Vähän ylikokoisia tämmöiset pultit. Tuohon pitää rikka laittaa. Ja sitten tuo.
ärsyttävän kääpästä. Ärsyttävän iso. No siinä se nyt on kuitenkin. Kyllä. Nyt. Tämä pyörii. Nyt on hyvä. Niin, vois melkein esitellä noita tuolla Ilpolta, kun sai tilattua näitä tämmöisiä päitä, niin on kyllä hyviä. Tuolla on ronssi helat, pollukat ja siinä on niinku 2 semmoista rinkuloa. Vitsi kun ei tarkenna. 2 rinkuloa, siinä on rako keskellä. Ei joten niin kuin nyt näyttää sitä tämä. Mut siellä on rasvapesä. Ja siinä ei ollut nippoja, minä joudun itse laittamaan, mutta siinä on semmoinen niinku semmoisella piikkikannulla. Siinä on semmoinen, mistä vaan niinku metallintyöstökoneissa on niitä semmoisia, mihin tökätään vaan ja painastaa niin öljyä. Mutta se menee tämän jengareijan kautta ja sitten siellä piässä on kierre näin, niin se menee tähän välikköön sitten. Mutta ei tässä käytössä välttämättä, ainakaan tätä päätä tarvitsisi rasvata, ehkä tuolla piässä on tärkeämpi. Mutta hyviä päitä on tuohon käyttöön nyt. Ja tuolleen tangosta tekee tuo. Vähän 25 yliammutulta tuntuu, mutta 20 tanko tuossa niin saattaa vaikka nurjahtaa. Niin. Ja tuo on mutkalla vähän sen noin, että se istus paremmin tuo. Toiset tangot tuolle toiselle puolelle käy ihan suoraan sitten kyllä. Okei, nehän laittu toinenkin. Onko se yhtä vaikea? Tiukka on tuohon. Niin on. Se on ihan plasmalla poltettu reikä. Joskus se osaa tehdä noin tarkkoa jälkeen. Tuo saatana lasma. Lasma. Savoks lasma. No niin. Aika moni on varmaan jo kerinyt kirjoittaa kommentit, että voiko sitä ajoa näinkin. Niin varmaan voi. Tuolla on vähän jo jälkeen. Nyt se ei ole ylimittainen varmasti. Kyllä kai se tähän mennään ihan normaalisti. Ai vitsi, paremmin mennään. No niin, tuolle toiselle puolelle. Toisen minä jo ajoinkin. Noin, se terävä harja pois siitä. Kää se tälleenkin. En ole oikeastaan juuri koskaan tehnyt niinku pizzaa itse kotona. No emännän kanssa on tehty sille, että emäntä on tehnyt sen pohjan, mutta sekin on sen verran hetkessä eläjä, että ei se sillä oikealla tyylillä, mitä pizzapohja kuuluu tehdä, niin ole tehnyt koskaan, eikä se varmaan osoiskaan. Se on semmonen pikataikina, mikä nyt ei ole kovin kummonen sitten yleensä. Mutta tämä keto-homma on nyt tehnyt minustakin pizzan tekijän taas oikeesti, että ne ohjeet, hiilihydraattitomat pizzapohjaohjeet on pääsääntöisesti sitä, että jonkunlaista juustoraastetta siis, tai raajuustoa ja pari munnoa. Sitten on joku perunan, sillä on jännä nimi, ihan uusi juttu, mutta kaupasta löytyy perunan kuitujauho. Sillä saa sitä sitkoa aikaiseksi siihen ja kuohkeutta. Mutta älyttömän hyviä pizzoja tullut sillä. Ja helpompi minusta tehdä kuin normaali pizza, kun ei tarvii ättäröidä sen pohjan kanssa. Eikä vehnäjauhan kanssa pöllyytellä. Varsin niitä tuosta raajuustosta ja niin 200 grammaa raajuustoa ja 2 kananmunnoa ja ihan pikkusen suoloa ja saavasekoottimella ajaa semmoisen mujukseen, niin ihan helvetin hyvää, vähän niin kuin pannaria tullaan siitä.
Mutta jos ei paa sitä kuitujauhoa, niin tullut liian ohutta. Mutta tullut hyvä. Ja on niin tuhtia, kun miettii, että juusto on 100 grammoja juustoa on pohjalla jo. Niin joka kerta on syönyt liikaa, vaikka omasta mielestä on syönyt niin kuin vähän, että ei tulisi ähky, niin aina on tullut ähky. On nimittäin tuhtia evästä, kun sitten on pinnalla juusto ja on jauhelihoa ja kaikkea mahdollista. Sehän se on kotitekoisessa pizzassa aina, että tulee niin liikaa laitettua täytteitä. Että kaikkea mahdollista, mitä jääkaapista löytyy, niin siinä on niin kuin, pohja on 0,5 senttiä ja täytteitä on 2,5 senttiä. Niin sama olisi panna voipaperille ilman pohjaa ja syödä se pelkät täytteet siitä. Nyt olisi kyllä aamupalan aika. Kyllähän tuo vähän jo huikookin tuossa, että munakasta vetämään ja vähän pekonia. No, ei muuta. Hyvää viikon jatkoa. Heippa.